Tämä lähtösuora ottaa, ei sinä armo anneta ja ei muuta kuin veden hyytävään syleilyyn. Siinä ei monta astetta lämpöalasta saa. Tämä oli niitä parhaat hirveitä vaan. Kyllä, niin. Salaminen joi hyvin tämä homma. Siellä nyt tämä koirien kanssa sillä, kun mikä se nyt on. Siitä lähdetään menemään. Kovaa vauhtia. Silitteri vaan juksahtaa, kun painaa. Ei, tullut paikan. Matteo Emanuela. Ja katsotaan, mutta hei, Mario Pro! Ette hyvä mies. Rauhallisesti siinä, ei kannata hätiköidä. Maali näkyy jo. Se ei ole kuin siellä kärjestä. Sieltä on tulossa Arkadia Havaniina. Näkyy jaksanut sieltä juosta, mutta hyvin tullaan. Erittäin hyvin pikkusen purista. Loppu! Loppu rikistyspäivä! Mä vähän ajattelin, että miten ei paso kannusteen muutenkään just äänikkäsi. Nyt on tämä meidän Elvis-pari on siellä. Se kävi pienen keikan heittämässä. Se on semmoinen perä, että kyllä tuota... I come from Kuopio and I have a bachelor party. So we didn't choose anyone. We got the lighters. Up the lighters. Yes. Up in the chosen. Okay. The wife chose us. Danke schön. It's everything about my wife. I have been Joe Barin. She's wonderful. She helped me. We're doing this together. We are so happy today. Glory. I'm going to find a strong...